Joo, tämmönen kama video taas vaihteeksi. Nää on semmosia, mitä mä oon tässä muutaman viikon aikaa haalinut, mutta en oo jaksanut erikseen tehdä videota. Niin nyt mä teen sitten tämmösen, missä ne on kaikki. Ja aloitetaan vaikka parista avaimenperästä. Monet ei tiedäkään, mutta mä keräilen avaimenperiä. En mitenkään sillä aktiivisesti, mutta niitä on jonkin verran tullut keräiltyä. Voisi joskus tulevaisuudessa tehdä niistä videon. Tosin väsyttää. Mä valvoin viime yönä 4 asti, koska mä pelasin yhtä peliä, joka on ihan, mä en uskonut, että se olisi niin koukuttava. Jumaliste, mä jäin siihen koukkuun. Mun niin siis avaimenperistä. Tehdään joskus tulevaisuudessa niissä videon, mutta jotkut siitä tulisi puuttumaan, kun mulla on niitä sen verran, niin mä en ole ihan varma, missä ne kaikki on. Mutta anyway, tarpeeksi mun höpinöstäni, eli aloitetaan vaikka tästä avaimenperästä. Elikkä tämmönen yllätyspussi avaimenperä. Tässä on näitä saada 6 ja tossa on ne kaikki. Ja mä sain. Joo, eli mä sain tämän. Ja tää oli yksi niistä, minkä mä halusinkin saada. Koska tää on yksi mun lempihahmoistani. Joo, eli toi avaimenperä. Sitten toinen avaimenperä. Niin, mä hommasin itselleni tämmösen. Koska voin. Koska mä oon ruvennut katsoa tätä animea. Ja koska tää on mun lempihahmo. Se on siis L. Niille, ketkä ei tiedä. Ja ilmeisesti tätä ei saa antaa alle 15-vuotiaille, koska ne saattaa työntää se suunsa tai jotain. Joo, tämmönen avaimenperä. Sitten vähän figuureita, niin mä hommasin itselleni tämmösen Pokemon-jutskan. Näitä myydään silleen, niissä on niinku aina 2 per setti. Ja mä hommasin tämän setin, koska Flareon. Itse Flareon. Tää on yksi mun lempi Pokemonista. Ja niistä Eevin alkuperäisistä noista evoluution muodosta. Tää on mun lemppari. Ja oikeastaan mä sanoisin, että Flareon on kaikista Eevin muodosta mun lemppari. Ihan kaikista. Mitäs se on vaan niin sota? Joo, eli toi. Sitten mä olisin tämmösen sarjakuvan. Tää on kakkososa. Joo, ja sit tämmösen sariksen. Ja tästä taas on osa 6.
Niin mulla on tästä ennestään jo kaikki muut osat ja tästä mulla on ennestään se ykkösosa. Mut joo, eli tämmöstä, eli nämä sarjikset ja pari avaimen perää ja pari Pokemon-figuu.